Urheiluhulluus ja talkoohenki saavat vaikka koko pienen kaupungin liikkeelle. Näin on käynyt eteläisen Etelä-Pohjanmaan Lakeuksilla Kauhajoella, jossa sikäläinen koripallojoukkue otti ja ponnisti itsensä talkoovoimin ykkösdivisioonan kärkeen. Vaikka ulkomaalaisvahvistuksellekin pystyy lupaamaan vain paljon lunta, lunta ja lunta. Teillä on nyt täsvällismahdollisuus tutustua kauhajokelaaseen meininkiin. Eteläpohjalainen seisoo tykysti tässä maaperässä, käärii hiansa, sylkääsöö kourahansa ja teköö korin. Marko lähti juniorina pelaamaan siellä ja sitä myöden sitten muut on tullut perässä, että muut perheenjäsenet. Mä oon koripallojaostossa ja Lea toimii kanttiinissa, Matleena lipunmyynnissä ja Markku on tuossa pelipöydässä yleensä pelien aikana, että näin se toimii. Joskus on niin paljon enemmän kauhajokisia katsojia Helsingistä kuin helsinkiläisiä. Että ne kyselee, että minkä musta täällä Kauhajoella sitten on. Että kyllä ne vähän pelkää sitä hommaa. Me ollaan kuitenkin täällä heittomerkissä kylähullua porukkaa. Täällä huutaa yleisö vastustajille aika pahaakin välistä. Että... No niin, tsemppiä periin. Kiitos ja morjens. Morjens. Pelaat myös itse koripalloa. Millä tavalla? No ihan harrastusmielessä vaan ja ei ole mitään kunnollista tavoitetta, että ihan mukavuuden kannalta. Se on hyvä harrastus mielestäni ja se on kiva, että lapset harrastaa jotakin. Ja tämä koripallo on nyt sattumalta meille tullut tämmöiseksi ykköslajiksi. Kauhajoen Karhu pelaa nyt toista kautta koripallon ykkösdivisioonassa. Laji on noussut tässä 15 000 asukkaan kaupungissa suosikiksi. Huipun tuntumaan on noustu pitkän työn tuloksena. Koripalloliiton kultaisella ansiomerkillä palkittiin mies, joka toi lajin Kauhajoelle 30 vuotta sitten. Kieltämättä se 70-luku oli tämmöistä maakuntasarjassa veivaamista ja juniorit pelasivat täällä omalla piirialueella ja ei vielä oikein uskallettu lähteä sitten ulommaksi, kunnes jo 80-luvulla sitten osallistuttiin jo valtakunnan turnauksiin ja vähitellen niin saatiin sitä kauttakin arvostusta, että se tuli ajan myötä. Kyllä se suuri asia on esikuvia ja sitten pelataan näin korkealla sarjatasolla, niin kuitenkin tällainen kasvattajana näen, että tämä laji sinällään on erittäin hieno ja opettavainen ja todella hyvä, että nämä juniorit on mieltäneet se omaksi lajikseen. Simo catch the ball here, Jaki pass here, you pass straight away to there. Kesällä kaupungiksi tullut Kauhajoki houkuttelee koripalloilijoiden jakamilla esitteillä paikkakunnalle sekä uusia yrittäjiä että työntekijöitä nykyisiin yrityksiin. Tämä on toinen vuosi, kun on tehty tämä sopimus ja nyt näyttää kyllä, että ne markat, mitä tähän on laitettu, pienet roposet, niin kyllä saadaan moninkertaisesti takaisin. No tästä teidän uudesta teknologiakeskuksesta. Se on aivan uutuuden karhea vielä pari kuukautta seissyt tuolla. Onko se täyttymässä yrittäjistä? Tällä hetkellä se on täynnä. Toki ajattelimme, että tehdään 304 tyhjää tilaa, mutta ne ovat jo täynnä ja lisää pitäisi rakentaa. Kauhajoki voittaa tässä ottelussa ensimmäisen kerran helsinkiläisen Visabasketin ja vielä reilusti 25 pisteellä. Tällä menolla Kauhajoelle tarvitaan paitsi lisää työntekijöitä myös valmiuksia nousukarsintoihin tai peräti mestaruussarjatasolle. Jos puhutaan SM:stä, niin käytännössä se tuplaa budjetin. Eli me ollaan laskettu, että SM maksaa meille noin 800 000 markkaa. Perinne velvoittaa, että mä uskon, että jos ollaan SM:ssä, niin meillä 7-8 pelaajaa on täysin kökällä töissä, eli saa ruuan ja tossut ja matkailu avartaa, niin sillä periaatteella pelataan SM ja sitten pari saa palkkaa ja muut hyväksyy sen. Tähän mennessä Kauhajoelle on onnistuttu hankkimaan hyviä ulkomaan apuja. Se on vaatinut rutkasti paperitöitä ja kunnon panostusta, mutta myös rehellisyyttä. Kun se Brasilian auringonpahteesta tänne tuli ja sanoi, että viimeisessä asunnossa oli rantanäköala, niin täällä mä sanoin, kun mä sen koneesta hain Mikon kanssa, että niin täällä näet talvella vaan lunta ja lunta. Brasilian lisäksi Kiinassa, Koreassa, Meksikossa ja Sveitsissä pelannut Downs ei Kauhajoella ole päässyt hukkumaan massaan. Mies on ollut tyytyväinen huolenpitoon.
Here it's more like of an atmosphere. People are always talking with each other, and on a regular basis, everyone knows everybody. Ilo katsella, että jäyhät pohjalaiset saatiin taas kerran liikkeelle tuo katsomus, että niin se on aina hyvä asia. Mutta mitkä ovatkaan Nokian arvot? Raha ja business? Vai sittenkin työväenaate, tasa-arvo ja pienien puolustaminen? Nokian